No mitäs tulee tapaukseen Suomen maajoukkueen, Anssi? Miltä se näyttää? Luuletko, että peli vielä irtoaa tässä toisen erän aikana? No irtossa se jo ensimmäisessä erässä. Tosin se tärkein asia, eli maali jäi tekemättä ja toivottavasti siellä rautakansleri Kummola on oikeassa, että Varvio tekee tuo johtomaalin. Se on sama kuka sen tekee, kun vaan sen Suomi tekee. Nieminen aloittamassa siellä ja hän voittaa aloituksen. Sitten tulee sinne Jutilalle. Jutila ei ole laukassutkaan, vaan sitten Ruotaselle syöttää. Ruotanen päätyy Niemiselle. Nieminen takaisin Ruotaselle. Nyt Jutilalle tuli vähän pahasti, ettei päässyt. Nyt pääsee Ruotanen vetämään ja kiekko kävi maalissa. Se oli maali. Hyvä Suomi. Suomi on tasoittanut. Saako Saksa vielä tässä mylläkän aikaan? Heigen syöttää siniviivalle, sieltä laukaus kohti maalia. Suomen puolustus torjuu tuonne Mäkelälle. Kiekko yrittääkö Mäkelä tyhjään? Yrittää! Ja menee! Hyvä! Suomi tekee tyhjiä 3 sekuntia ennen pelin loppua. Se oli tämän ottelun viimeinen maali. 6-3 ovat loppunumerot ja täytyy sanoa, että nyt tuo pahin hermostuneisuus on takanapäin. Tässä on vähän levollisempi olo tällä hetkellä, vai mitäs Martti Merra ja Kalervo Kummola? Riihijärvi on yleensä liigassa ollut hyvä maalintekijä. Tekee eilen 1 maalin jo avausottelussa. Tuleeko nyt sitten? Ja tulee! Sieltä tulee. Hyvin lähtee pelikäynti. Se oli Vesa Saarikoski, joka tuli siihen luukulle ja runnoi väkisin maaliin. Näin Suomi johtaa jo 2-0 ajassa 3.56. Että kovin on siellä pessimistisiä veikkauksia Suomessa ollut, että Suomi mukaan olisi tässä ottelussa altavastajan asemassa. Siihen tulee Saarikoski maalin eteen ja väkisin runnoo siihen maaliin kiekon ja Nieminen sitten puolestaan Mäkelälle. Mäkelä syötti taakse ja sieltä tullaan nyt sitten ja Laukkanen tulee ja jallittaa sieltä maalin eteen ja Nieminen ohjaa 3-0. Tätä meininkiä. Ja Matikaisen Pena sitten soittelee ensi yönä sitten Los Angelesiin ja kyselee, että mitäkä se Jari Kurrin... Jaha, Suomi tekee sen 10. Varvio vaihteeksi maalintekijä. 5. maali tässä MM-turnauksessa. Nyt se tuli. 10-2. Hyvä Suomi ja hyvä Varvio. Todellinen kultamuna tämä Jarkko Varvio. Jutilan avaus keskelle. Varvio tuo sieltä kiekkoa. Ja sieltä tulee Räitäsen laukaus takanurkkaa 11-2. Kiekko karkasi muuten Varviolta. Vai karkasiko? Vai oliko harkittu syöttö? No vaikea sanoa. Tärkeintä oli maali. Hieno maali. Joo, ja Varviolle syöttöpiste, niin. 5+1 Varviolla toistaiseksi näissä kisoissa. Hän vankistaa asemaa pistepörssin kärjessä. Kyllä. Kun joku puhui tuossa ennen peliä tai pelin aikana kaksinumeroisista luvuista, sellaista taisit mainita ja 11-2 loppunumerot. No joo, että kyllä Suomi pelasi mahtavan pelin ja niin kuin tuolla todettiin, niin se voitto pohjautui tuohon hienoon lataukseen ja tähän ensimmäiseen erän upeaan peliin ja sen jälkeen ei ollut mitään hätäpäivää. Ja se on todella hieno asia, että nuori joukko on saanut tämmöisen lähdön näihin MM-kisoihin, että tästä on kiva jatkaa. Ja USA täysilukuinen, hyvä syöttö vasemmalle, Laurilla on uusi veto, eteen heittäytyy Sutter, hänen suojuksiinsa, kroppaansa osuu kiekko, Suomella edelleenkin lätkää syöttö maalin eteen ja siinä tulee Suomen johto-osuma, se menee amerikkalaispojan jalasta maaliin. Rangaistusaitiosta tullut vaske oli ilmeisesti nimenomaan tämä. Hieman onnekas avaus Suomelta, mutta vastaavasti meillä oli yksi tolppalaukaus sitä ennen. Yhtä hyvin se olisi voinut mennä. 1-0 suomalaisessa 3.55. Mäkelä katkaisi, tulee Suomen ylivoimahyökkäys. Mäkelä tulee sieltä ja puijaa ja mitä ihmettä. Puijas vähän liian kauan ja Nieminenkin siinä sitten söhöri maali edessä. Verkko oli jo tyhjä. Liian hienoa yritettiin. Mutta hyvin taistelee Nieminen, tulee, vetää rystypuolelta maalin, no niin ei se mitään tehnyt, vaikka Mäkelä siinä vähän liian hienoa yritti. Kerta kaikkiaan oli mahtava pyöritys, 3-0.
Kiekko osuu siellä sitten sopivasti Riihijärvi selkään. Taka tulee Viitakoski, laukaisee takanurkasta hieman ohi. Ja nyt tulee uusi tilanne. Hyvä syöttö ja siinä oli naattimisen makua. Siinä oli todella naattimisen makua. Ei Laakasta vaan naatitaan. Tuo oli upea maali. Ja vielä tuosta äskeisestä matsista sen verran, että parhaana palkittiin siinä Sakke Lindfors maalivahti. Tämähän tarkoittaa nyt sitä tuo Venäjä-Tsekkipelin tulos, että Suomi on nyt näissä MM-kisoissa ainoa joukkue, joka ei ole pistettäkään menettänyt. Se on, Rauli Virtanen, upea juttu. Yllättävää. Se on hienoa, mutta se on yllättävää kuitenkin. Jutila tulee ja sitten Niemiselle nurkkaa, siellä Järvenpää keskessä, Nieminen tulee syöttää maali eteen, Järvenpää ohjaa, mutta Oosli torjuu, hieno syöttö, hieno ohjaus, hieno torjunta kerta kaikkiaan. Järvenpää saa uudemman kerran kiekon, jättää maalin taakse, siellä on Varvio sitten Niemiselle. Ja Nieminen pitää, tulee maalin eteen, syöttää maali eteen, Varviolle, tämä ohjaa maali! Hieno maali! Suomi menee 1-0 johto ja tärkeällä hetkellä vielä päästään pelaamaan ylivoimaa. 5-4 vastaan, 2 sekuntia oli tuota ylivoimaa 5-3 vastaan, että 2 sekuntia riitti siihen, että päästään pelaamaan edelleenkin ylivoimapeliä. Niin lähtee Suomi hyökkäykseen, takana tulee Riihijärvi, seuraa tuohon keskelle, Saarikoski syöttää puolustukseen, kiekko tulee kyllä valitettavasti tänne keskialueen puolelle, Jutila antaa tänne vasemmalle, sieltä tulee Riihijärvi laukaa ja maali! Ja maali! Riihijärvi veti etunurkkaan ja ruotsalaismaalivahti Åslinin längistä menee tuosta etunurkasta, Suomi menee 2-1 ottelussa johtoon. Tärkeä aloitus molemmin puolin. Suomi saa kiekon keskialueelle. Se saattaa olla jopa tämän ottelun niitti. Mene ja tiedä. Ruotsalaiset lyövät uudemman kerran kiekko tuonne Suomi päätyyn. Siellä tulee Laurila. Hänet taklataan. Sitten Ruuttu on taklaamassa syöttö. Ruotsalaiset, meneekö syöttö perille? Ei mene. Siellä on Mäkelä taistelemassa. Ruotsalaiset saavat kiekon. Kiekko on kulmauksessa. Maali on tyhjä. Syöttö keskelle. Kova ruuhka Suomen maali edessä. Laukaus ja Kettunen torjuu viime hetkellä. Ja nyt saa Ruuttu kiekon tuolta. Tuleeko keskialueelle? Tulee! Peliaikaa jäljellä kuitenkin vielä reilut 20 sekuntia. Suomi saa kiekon. Ruotsalaiset päätyy. Ruotsi on enemmän kuin ahtaalla. Nyt ei pääse, että pidetään kiekko, mutta nyt tulee Ruotsi jälleen. Suomi katkaisee. Järvenpää saa kiekon. Vetää kohti maalia. Maali! 12 sekuntia peliaikaa jäljellä. Suomi voittaa. Järvenpää tekee maalin. Suomi johtaa 3-1. Joo, ja kuten huomaatte, hyvät katsojat, niin emme katsoneet tarpeelliseksi näyttää mitään Ruotsin maalia tuohon väliin. että päätimme tämän homman sillä tavalla, että mielestäni tässä juuri tuon Järvenpään ilme oli tuossa samanlainen ilme kuin oli meillä täällä kesäkatsomassa. Olisittepa nähneet, kun ei yksikään ukko ollut tuolillaan. Jos siellä olisi huono henki ja vaikka vähän parempiakin pelaajia, niin tulos ei ole varmaan olisi näin hyvä. Kyllä mä en niin paljon tuosta jääkiekosta ymmärrä, mutta sen mä ymmärrän vaan, että tämä joukkueen laji ja jos henki on hyvä, niin silloin päästään ihmeellisiin tuloksiin. Ruotonen saa kiekon, syöttö päätyy, siellä on Mäkelä. Peltomaa taistelee maali edessä, nyt syöttö sitten tänne Jutilalle, hän vetää tuonne Ruuttu antaa mennä kiekkoa, nyt tulee siinä sitten Peltomaa maali ja nostaa kiekko maaliin! Timo Peltomaa vie Suomen 1-0 johtoon! Hienoa, se oli Timo Peltomaan ensimmäinen maali näissä maailmanmestaruuskilpailuissa, ensimmäinen piste hänelle, mutta sitäkin tärkeämpi. Ja tuo sutaisu, se menee sinne Suomen kenttä päätyy, Suomi pääsee sieltä purkamaan, syöttö oikealle, Mäkelä tulee oikealta, tuo ja pääsee laukaisemaan ja siellä Hextall menetään kiekon ja Peltomaa vetää, kiekko osuu tolppaan, tulee onnekkaasti siinä nyt Suomelle maaliin, kiekko osuu tolppaan ja pomppaa ulospäin, mutta Hextallista maaliin, mutta väliäkö sillä 2-0, toisella kerran maalitekijä Timo Peltomaa, Suomelle 2-0. Riemastuttava alku, vähintäänkin ansaitttu. Katsotaan vielä kertaalleen kuinka tuo tilanne tulee. Siellä pääsee sitten Peltomaa vetämään, se osuu tuohon etutolppaan, seuratkaa tilannetta, siihen se menee. Ja siitä sitten Kanadan maalivahdin suojista tuolta maaliin, mutta vähintäänkin ansaittu maali.
Niin tullaan sitten vauhdikkaasti tänne tuo Saarikoski. Ai mikä säkä! No Suomi tarvitsee säkää! Siinä oli Timo Saarikoskella onnea matkassa, Suomella onnea matkassa. Saarikoski vetää maalia kohden. Hextall haparoi ja kiekko maaliin. Se oli Saarikosken 3. maali näissä jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailussa. 4-2 Suomelle ajassa 54-44. Nyt tulee erittäin tärkeä vaihe, että Kanada ei saa tähän heti perään tasoitusta. Nyt seuraavat pari vaihtoa kun kestetään, niin sit ollaan todella pitkällä tässä pelissä. 22 sekuntia peliaikaa jäljellä. Eihän me voida hävitä tätä ottelua, mutta yksikin kavennusmaali tietysti niin panee päreet kireille varmasti. Ja nyt siellä Kanada saa taas kiekon ja sieltä lähdetään. Tulee kaukolaukaus, menee kuitenkin nurkkaan tuolle. Siellä kiekko pomppii Laurila kiekon perässä. Sitten kiekko saa ruuttu, yrittää saada pois alueelta. Saadaanko keskialueelle? Ei saada, tulee kaukoveto vielä. Mutta Suomi on voittanut tämän ottelun ja kaikki pelaajat siellä joukkueemme johto. Riihiranta, Hara-Ola, Matikaista ja kaikki hoitavat käsiään sitten Suomi joukkueen valmennusjohdolle ja siellä on koko joukkueemme pelaajat onnittelemassa toisiaan eikä syyttä. Suomi on ottanut riemastuttavan jännittävän voiton. Mitäs yleisö oli mieltä matsista? Korostan edelleenkin sitä, että jos me häviämme tämän ottelun, häviämme loistavan taistelun jälkeen. Hieno peli jälleen Suomelta. Kyllä tämä on jääkiekkojoukkue suurella J:llä. Suomen aloittajana on Mika Nieminen. Mika Nieminen on siinä aloittamassa. Toivottavasti voittaa tämänkin aloituksen, kuten voittaakin. Kiekko tulee sitten Mäkelä syöttää Lauve! Maali! Laukkanen tekee maalin! Hyvä Suomi! Voi että on makea tasoittava maali. Se on Janne Laukkasen toinen maali näissä jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailussa. Hänen saldonsa 2+2. Suomi tekee maalin. Tärkeä aloitus. Nieminen voitti aloituksen, syöttö taakse. Ja onko se Mäkelä, kun sen antoi tuon vapauttavan syötön sinne Laukkaselle? Siinä nähdään Mäkelän tämä loistava pelisilmä. Loistava syöttö tuonne tyhjään tilan nousevalle Laukkaselle ja kiekko verkos. Jepu jee. Sieltä lähtee Varvio nyt, ottaa vauhtia, tulee keskiympyrään. Niin lähtee Suomi ensimmäisen, Varvio tulee kohti maalia. Katsotaan mitä tekee harautukset ja maalin! Varvio tekee maalin! Hänen 9. maalinsa näissä jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailussa tekee maalin! Suomi menee nyt rangaistuslaukauskilpailussa 1-0 johtoon. 1-0 johtoon Suomi. Kovat on panokset nyt Tsekkoslovakialla. Tämä oli tärkeä maali. Hieno harhautus. Siinä se tulee uudemman kerran. Varvio menee ja harhauttaa ensin oikealle. Sitten vasemmalla rystypuolelta nostaa etuylänurkkaan. Ketterer Suomen maalin suulle. Ja tuleeko sieltä Peter Rebek laukaisijaksi? Kyllä tulee. Hän on tehnyt 5 maalia näissä maailmanmestaruuskilpailuissa. Toivottavasti ei tee 6. Nyt minä sanon kerta kaikkiaan näin. Peter Rebek lähtee sieltä. Kova on huutomyrsky. Hän lähtee kohti Ketterin laukan välillä. Tekee laukan harhautusta. Ei tee maalia. Ketterin torjuu. Suomi johtaa 1-0. Suomi johtaa 1-0 tätä rangaistuslaukausukilpailua. Suomen pelaajat koputtelevat tuolla vaihtoaitiossa kaukalon reunaa ja epäonnistunut Rebeke menee tuonne sitten omaan vaihtoaitionsa. Toinen suomalaislaukaisija tulee kentällä. Hän on Mika Nieminen. Mika Nieminen saldo toistaiseksi 3+5. Jos Mika tekee nyt maalin, niin Suomi johtaa rangaistuslaukauskilpailuja 2-0 ja sen jälkeen on enemmän kuin kovilla kyllä Tsekkoslovakian seuraava laukaisija. Ketterer ei ole valmiiksi tuonne maalin suulle. Sieltä tulee kuitenkin toinen linjatuomareista, joka komentaa Kettererin pois kentältä. Krister Lärking komentaa, että Ketterer vaan sinne vaihtoaitioon. Britsa on valmiina torjumaan. Mika Nieminen valmiina tekemään maalin. Seurakaverukset vastakkain. Toivottavasti Nieminen onnistuu. Lähtee vauhtiin. Tulee kohti maalia. Tekeekö harhautuksen? Tekee! Ai! Jepu jee. Samanlainen harhautus kuin mitä oli Varviolla, mutta kiekko karkasi. On erittäin vaikea tehdä rangaistuslaukasta maalia jääkiekossa. On joo. No, ei onnistunut Tsekkoslovakian ensimmäinen laukaisija, ei onnistunut Suomen toinen laukaisija. Tilanne edelleenkin Suomelle 1-0. Siinä todella kiekko karkasi
Janetski, joo nyt on Otto siellä, Ottakar Janetski, hän lähtee puolestaan seurakaveriaan Kettereriä vastaan, nyt tulee Janetski, tekee harrautukset ja Ketterer torjuu! Loistava torjunta, hanskakäden torjunta, Suomi ottaa edelleenkin 1-0. 3 laukaisijaa jäljellä. Ja loistava torjunta, kerta kaikkiaan mahtava hanskakäden torjunta. Sitten tulee Krisu Ruuttu, Pentti Matikainen siinä. Ja Krisu Ruuttu. Vetääkö Krisu väellä ja voimalla vai tekeekö harhautukset? Niin lähtee Ruuttu vauhtiin, yleisö viheltää täällä, niin tulee Krisu todella vauhtia, tulee siihen laukaisee ja Pritsa torjuu puolestaan. Vähintäänkin yhtä loistava hanskakäden torjunta kuin mitä oli Ketterellä aikaisemmin. Melkein tiesin, että Ruuttu tekee noin, eli yrittää suoraa laukaisua ilman harhautusta. Nyt tulee Rosol, vauhtipoika Rosol, ei yhtään maalia toistaiseksi näissä MM-kilpailuissa. Toivottavasti ei tule nytkään. Rosol lähtee, tulee sieltä kohti Ketterer maalia, tekee harhautukset, ei tee maalia, Ketterer torjuu jälleen. 1-0 edelleenkin Suomelle, 2 laukaisijaa jäljellä, 1-0 Suomelle. Nyt, jos seuraava suomalainen onnistuu, niin se tietää vuoren varmasti sitä, että silloin lähdetään rangaistuslaukauskilpailuissakin vähintään siinäkin sudden death -periaatteella jatkoon. Ja laukaisijaksi tulee Keijo Säilynoja, Keke Säilynoja. Nyt on Keke kovan paikan edessä. 2 maalia näissä MM-kilpailuissa, 1 maalisyöttö. Suomen mestarijoukkueen maineikas hyvä hyökkäjä pelaaja Keijo Säilynoja. Nyt Suomen 4. rangaistuslaukaus. Säilynoja lähtee, viheltää. Keke tulee sieltä, tulee kohti maalia ja tekee harrautusta ja maalin! Hyvä! Keijo Säilynoja tekee maali. Suomi menee 2-0 rangaistuslaukauksissa lohtoon. Säilynoja ja Varvi ovat toistaiseksi Suomen maalintekijät. Suomi johtaa 2-0. Nyt jännä paikka. Seuraava laukaisija, Tsekkoslovakian laukaisija. Jos ei saa maalia, silloin Suomi on loppuottelussa. Tästä laukauksesta jatkuu. Enää ei jatketa tämän jälkeen rangaistuslaukauskilpailua, jos Suomi torjuu ja Ketterer torjuu Jelinek laukaisijana. Jelinek lähtee varmasti kovimman paikkansa edessä näissä kilpailuissa. HPK:ssa pelaava Tuomas Jelinek lähtee vauhtiin. Nyt on ratkaisuhetket edessä. Jelinek tulee kohti maalia. Laukaus, Ketterer torjuu! Suomi on loppuottelussa. Ja katsokaa tätä riemua. Minä lupasin, että hyppää pöydälle. Samu Kuitunen onnittelee, Lindegrenin Pena onnittelee, Rindeli Harri onnittelee. Kaikki onnittelevat. Me onnittelemme toisiamme. Kiitoksia Seppo. Anteeksi nyt, että täällä vähän räkäkin lentää. Lentää tyynyt, lentää mitkä tahansa. Suomi on jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailujen loppuottelussa. Ja kautta aikaa paras saavutus Suomelle jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailussa on tosiasia. Hopeamitali vähintäänkin.